Nyt tällä hetkellä on niin ihan oikeasti sellainen tilanne, että nyt pitäisi olla niitä ratkaisuja. Ja nyt ne pitää tehdä. Peltolan Heikki selitti painavaa asiaa maaseudun hälyttävästä tilanteesta. Ja ehdotti myös hyviä ratkaisuja, miten asioita voisi edistää parempaan suuntaan. No heti alkoi puhelin pirisemään. Turveisännät alkoi siellä soittelemaan, että nyt täytyy saada seuraavaa viestiä kansakunnan kuultaville. Juho on tällä hetkellä ulkomailla asti saunaa rakentamassa, joten mun täytyy lähteä turvesuolle. Ilvesjoen. Terve. No niin. Morjesta päivä. Terve. Me ollaan nyt Ilvessuolla täällä turvetuotantoalueen reunalla. Meillä on Suomessa tällä hetkellä sillä tavalla, että jos ruvetaan niin kuin vertaamaan siihen yksinkertaisesti, että meillä on suojeltuja turvealueita Tanskan maanverran. Ja meillä on suoalueita Suomessa Romanian maanverran. Eli meillä on aivan valtava luonnonvara täällä Suomessa. Esimerkiksi Norjan tunnetut öljyvarannot ovat vain 2/3 Suomen turvevarannosta. Ja me käytetään turvetuotannossa Espoon kaupungin alueen väriä. Turve on erittäin tärkeä. Se on meidän oma luonnontuote. Me voidaan se hyödyntää monella eri tapaa. Me voidaan käyttää sitä sähköntuotantoon. Me voidaan käyttää sitä lämmöntuotantoon. Ja me voitaisiin siitä tehdä myös diiseliä. Ja sitten vielä se biokaasuosuus siellä. Ja kun me saadaan myös se sinne ruoantuotantoon. Meillä on 5 semmoista asiaa, mikä liittyy turpeeseen, joka on tärkeä tässä huoltovarmuudessa. Sitä voitaisiin käyttää todellakin paljon enemmän. Että me voitaisiin ihan helposti se niin kuin kuusinkertaistaa se turpeen käyttö. No se, että miksi sitä ei käytetä, on pelkästään johtuu siitäkin, että silloin kun kolikolla heitettiin ilmaan, niin turpeesta tuli fossiilinen polttoaine. Ja kun turve ei oikeasti ole fossiilinen, vaan se on uusiutuva. Ja se, että miksi sitä ei ajetaan alas, johtuu taas sen fossiilisuuden takia. Ja siihen tuli nämä päästövaatimukset ja sitten lyötiin vielä veronkorotus siihen päälle. Ja tämmöisissä päätöksissä, jotka kohdentuu tämmöiseen biologiseen ja tämmöiseen tieteeseen olevaan, niin ei saisi käyttää mitään arpaa. Ei voi käyttää arpaa. Että kyllä se tarvii tutkia se tieto ensin. Eli se pitäisi saada kokonaan päästökaupasta pois, joka on todellakin sillä lailla, että mahdotonta saada siitä kokonaan pois, mutta vero pitäisi saada turpeesta täysin pois. Tätä mä en ymmärrä, että minkä takia Suomen kansalle valehellaan ja mennään vastoin biologisia tosiasioita ja faktoja. Että tämmöiset tosiasiat ja faktat pitäisi ottaa huomioon, että minä arvostan tätä vihreätä siirtymää. Ja näitä tulee näitä uusiutuvia kaikkia muitakin. Mutta meillä ei vielä ole kuitenkaan niin hyvää uusiutuvaa energiamuotoa kuin turve on. Niin miksi me ajetaan sitä alas? Se toimii säätövoimana meidän energiassa. Ja se toimii sillä tavalla, että me saadaan lämpö kotiin ja sähkö kotiin. Ja eikä tuli sitten niin kalliiksi, kun me joudutaan se muuten ostaa muualta. Me ei olla omavaraisia silloin. Ja tämä turpeen tärkeys tulee myös tässä huoltovarmuudessa. Ja meille tulee vaikeuksia, meillä nousee hinnat, meillä nousee kaikki täällä, kun me jätetään turvetuotanto pois. Se on vaikea sanoa, että minkä takia sitä vihataan, mutta kaikkihan on lähtenyt sitä pelkästä yhdestä kolikon heitosta.
meidän ruuan tuotantokin tarvitsee niin paljon turvetta. Se tarvitsee sitä kasvuturpeena ja kuiviketurpeena. Kuiviketurpeen antiseptisyys tekee siitä sen, että meidän ei tarvitse käyttää antibiootteja niin paljon. Ja jos me jätetään nyt oikeasti tämä turvetuotanto pois, niin se tarkoittaa sitä, että kun meillä ei ole vastaavaa kuiviketta, joka on antiseptinen kuin turve, niin me joudutaan ruveta käyttämään täällä antibiootteja. Ja me ei haluta, taikka minä ainakaan itse en halua syödä broilerilihaa, joka on antibiootteilla tuotettu. Ja tätä tehdään Keski-Euroopassakin paljon, että antibiootteilla tuotetaan. Ja sitten tässä on vielä semmoinenkin asia, kun ruvetaan ajattelemaan sitä, että niin meillä on Finnlinesillakin 21 laivaa. Ja me tuodaan sieltä elintarvikkeita. Ja yksi laiva kuluttaa noin 6000 litraa tunnissa polttoainetta. Niin se on 1200 kiloa tunnissa meillä menee rikkiä mereen, kun ne laivat liikkuu tuossa Pohjanmerellä ja Suomella. Ja se rikki pestään suoraan mereen ja siihen laitetaan vihreä kyltti, että ajamme vihreällä polttoaineella. Silti meillä syytetään Suomen turveteollisuutta ja maataloutta siitä, että Pohjanmeri saastuu. Mutta se on erikoinen asia, että tätä ei huomioida missään. Niin se laskeutuu tuonne meren pohjaan se rikki. Niin sehän ei näy missään. Mutta se näkyy meillä tuolla Tornionjoella, kun nousee lohet sinne ja kun on epämuodostuneita sun muita syöpyneitä. Kun sitä on ihmetelty, että mistä tämä johtuu. Tämmöiset niin kuin vihreän siirtymän tosiasiat ja faktat pitäisi ottaa aina huomioon. Mutta niitä peitellään. Että ne täytyisi aina tutkia, että mitä siitä on seuraus. Ja tämän minä tyrmään ihan täysin tämänkin uuden, mitä Piolani keksi, tämän biosuomassa. Niin ne ottaa siitä suon pinnasta, arvakkaa vaan mitä tämä biosuomassa on. Tämä on sitä, mikä otetaan suon pinnasta, se rahkasammal. Niin se kouralla revitään irti sitä suon pinnasta, pistetään puristimeen. Sitten se tunnulla rinnekoneella semmoisella pulkilla vedetään suonlaitaan, mistä se lastataan rekkoihin. Nostetun turvekuutiomäärään käytetään noin litra polttoöljyä. Nyt kun tätä revitään tätä rahkasammalta ylös, niin siinä menee 23 litraa tähän biosuomassaan kuutiomääränä. Eli se on yli 20-kertainen se polttoainekulutusmääräkin siihen. Niin tämäkö on nyt sitä vihreätä sitten? Ja siihen nousee se sama vesi pintaan, koska sitä ei ole kuivatettu, siellä ei ole mitään päästövaatimuksia ollut. Se vesi lähtee liikkeelle, se menee metsäojiin ja sitä kautta se valuu suoraan järviin. Se on niin hapaan se vesi, että ja sitten se turve rupeaa siellä käymään, niin taas meillä on semmoinen 100 hehtaarin biokaasureaktori siinä, joka työntää metania sieltä suosta suoraan taivaalle, mikä on pahempi kuin se hiilidioksidi. Niin mä en näe tässä mitään tolokun järkeä, kun meillä on siihen järkevämpikin vaihtoehto jatkaa tällä entisellä mallilla, joka on hyvä malli. Se on tehokkaasti tuotettua, hyvin valvottua ja se on meille puhdasta luonnon energiaa. Alussa oli suo, kuokka ja Jussi. Jussi kulki suolla, tarkkaillen, katsellen ja arvioiden. Ja tosta se alkaa. Mutta kuinka me suomalaiset? Voimmeko me hyödyntää soittemme ruskeaa kultaa? Kyllä. Ja kyllä, suossa on suomalainen sampo ja hyvinvointia meille jokaiselle. Koko kansakunnalle. Mites tuo tavallaan nyt, kun, jos ne haluaa ottaa turvetta pois ja pitäisi siirtyä johonkin tämmöisiin muihin kestävämpiin muotoihin, niin onko oikeasti olemassa mitään oikeasti potentiaalista ja realistista vaihtoehtoa muille energiamuodoille Suomessa? Kyllä varmasti on muillekin, mutta meillä ei ole vielä niin pitkälle kehittynyt tämä niin kuin uusiutuvien niin kuin energiamuotojen käyttö, eikä niiden kehittäminen ole vielä niin pitkälle, että voitaisiin kokonaan heittää turve pois, kun turve toimii erittäin hyvin säätövoimana. Esimerkiksi kun meillä on nyt laitettu tuulimyllyjä tosi paljon Suomeen ja niitä tulee vieläkin lisää, mutta sitten kun meillä on se talvi,
ja pakkasta paljon, niin silloinhan ei tuule ollenkaan, eli tuulivoimaa me emme saa. Niin nyttenkin huomaa, että ei täällä tuule yhtään, että se on ihan, että nyt me tarvitaan tuota turvetta siinä kohtaa, kun ei tuule yhtään. Meillä on hanki ja jää, meillä on halla ja yö, meillä on ankarat käskyt kohtalon, kenen kerran nuijamme maahan lyö, se maata on. Joo, ydinvoimaa on erittäin paljon niin kuin tähän niin kuin sillä lailla tähän sähköntuotantoon, energiantuotantoon, joka on mun käytössä nähden, niin se on vaarallista. Mutta ajatelkaapa sitä, että meillä olisi pieniä ydinreaktoreita täällä Suomessa paljon. Esimerkiksi jos heitetään sillä lailla, että Lappeenrantaan laitetaan pieni ydinenergialaitos, ja sitten jos laitetaan vaikka tuonne Helsinkiin, niin sittenkö tulee kriisi? Ja sitten sattuukin näin, että siihen osuu ohjus tai jotenkin muuten sähkö katkeaa, niin siinä voi käydä sillä lailla, että se ydinreaktori räjähtää. Ja silloin me emme voi enää sitä rakentaa uudelleen, millään tasolla. Ja siltä alueelta häviää kyllä asutus pois, käy niin kuin Tšernobylillä. Niin meillähän käy sillä, että meillä on Etelä-Suomessa asu kukaan enää sen jälkeen. Mutta jos meillä on näitä turvetuotantolaitoksia, niin sanottuja CHP-laitoksia, niin me pystytään tuottamaan niillä sähkö ja lämpö. Ja sitten jos tämmöinen kriisitilanne tulee, niin se on karmeita sanoa, mutta se on valitettavaa voi se, että jos siihen osuu siihen laitokseen, niin me voidaan siinä menettää muutama laitosmies. Mutta me voidaan rakentaa se takaisin. Ja me voidaan vielä elääkin sen jälkeen siihen. Niin tämän takia tuo turvetuotanto on meille erittäin tärkeä. Ja se on yksi Suomessa elinehto, turvetuotanto. Kai se haihtua pois, jossain muualla pois, jonkun toisen taivaan alla. Turvetuotanto, niin suo on semmoinen, mistä otetaan se kasvuturve, kuiviketurve ja sitten se energiaturve. Ja sitten kun se on lopetettu, se turvetuotanto siinä, niin sen jälkeen siitä tulee sitten se turvepelto, kun sitä ruvetaan viljelemään. Ja siinä viljellään nurmea. Ja se toimii saman tien hiilinieluna, kun se käyttää nurmi kasvaessaan hiilidioksidia. Ja niistä yleensä otetaan semmoinen 300 vuodessa. Ja siinä on koko ajan se kasvu on voimakas. Sen takia, koska se niitetään se nurmi ennen kuin sen kasvu loppuu. Ja sitten kato, kun se viimeisen kerran se sato otetaan, niin se vielä kasvaa se nurmi niin kauan, kunnes siihen tulee lumi ja routa maahan. Ja siihen tulee lumipeitto ja jääpeitto sen pellon päälle, niin siellä ei ole, sieltä ei tule mitään päästöjä. Että tämmöistä niinku huomioida ollenkaan niinku sitten tässä karjataloudessakin, että se toimii hiilinielu. Erittäin niin kuin tärkeä asia Suomessa, mitä ei otettu koskaan missään mun mielestä huomioon sillä tavalla, että olisi niin kuin arvostettu turvetuottajia, missä minä arvostan niitä erittäin paljon. On se, että niin kuin meillä tuolla Pohjanmaallakin on semmoisia nuoria, jotka meinaa syrjäytyä niin kuin elämästä. Ne rupeaa jo siinä yläaste iässä meinaa lähteä elämään niin kuin hanskasta ja sillä rupeaa sitten, että sitä ei kiinnosta koulut, ei mikään, se ei aio lähteäkään kouluun. Niin sitten kun vanhemmat ovat soittaneet näille turvetuottajille, niin nämä on sitten hajettu sinne turvetuotantoon kesällä töihin. Ja niistä on tullut aivan hyviä poikia. Ja jos ei ne ole tulleet töihin, niin nämä turvetuottajat ovat jopa kotua asti, sängystä asti hakeneet näitä poikia sinne raktorihyttiin istumaan. Ja kun nämä miehet, niin ne ei ole koskaan muuta tehneet kuin sitä turvetuotantoa ja istuneet siellä raktorihytissä. Ne on, sanotaan, että niitä on semmosiakin, jotka jo peruskoulua käy loppuun. Niin niistä on tullut meille erittäin hyviä, kuitenkin hyviä työntekijöitä, hyviä veronmaksajia. Niistä on tullut myös turveyrittäjiä ja ne on jatkanut sitä tuotantoa. Sitä varmaan, mä en osaa sanoa, että paljonko tällä hetkellä, kun nyt oli näitä lopettajia, niin paljon, kun tätä turvetta ruvettiin ajaa niin voimakkaasti alas, niin tässähän kävi sillä lailla sitten loppuviimein. Lämpölaitoksilla oli näitä 5-vuotissopimuksia,
turvetuottajille, niin ne sanoo kerrasta irti kaikki. Ja silloin turvetuottaja, se tuli ongelmiin. Se joutui semmoisten haasteiden eteen, että se ei selvinnyt siitä. Ja se näki tilanteen, kun sillä oli velat päällä. Valtava velat päällä. Niin mä tiedän sillä tavalla, että 8 turvetuottajaa on lopettanut itsensä ihan oman käden kautta. Sen takia, kun ne on nähnyt, että he ei pysty selviämään näistä veloista mitenkään. Ja toinen juttu, ne ei ole nähnyt enää tulevaisuutta tässä turvetuotannossa. Joo, kyllä. Selvä, se voisi ollakin hyvä, kato tuota, niin joo, voithan sä tulla tekemään sinne kuorman. Kauanko sulla menee siihen? Mä en muista nyt tämän nevelin hommaa, kun Papohan myi nevelille täältä Suomesta noin lämpölaitoksista lämpöruuat. Just. Joo, ne menee ranskalaisomisteen. Okei. Okay. Niin. Se on kumma, miten ne aina keksii niin. Kaikki suomalaiset myyä ulkoa. Älä muuta sellaista. Joo. Siinähän on käynyt sillä, että kun tuli ideologia, meni faktoja ja totuuksia edelleen, niin siinä tapahtuu sitten aina tämmöisiä hirveyksiä. Että. Niin. Mutta tässäkin turvetuotannossa, niin mitä me aiheutetaan sillä päästöjä, niin me myös kompensoidaan sitä. Ja sen jälkeen, sen käytönkin jälkeen, niin pystytään vielä sitten aiheuttamaan hiilinieluja lisää. Ja voitaisiin tehdä järkeviä päätöksiä. Niin siinä ympärillä olevat alueet rupeavat kasvaa metsää aivan mahdottomasti, kun se märkyys loppuu sieltä. Ja se metsä pääsee kasvamaan, niin kuin tässäkin katsoo ympärille, niin tässä on ruvennut metsä kasvaa ympärille ihan huomattavasti enempi. Että katsotaan vain sitä pelkkää päästöarvoa, vaan pitäisi ottaa myös sekin huomio, että kuinka sinne tulee muodostuu näitä hiilinieluja. Ja se on ihan hyvä, että näitä suojellaan tämmöisiä, että ei kaikkia pidä ottaa tuotantokäyttöön. Se on, ja siinäkin on se hyvä puoli, että niitä kuitenkin valvotaan ja katsotaan, että mihin tätä tuotantoa aloitetaan. Mutta tuommoisen niin kuin normaali suotyyppiä, missä yleensä meidän suomalaiset turvetuotantoalueet on, niitä meillä on paljon. Siitä, joka vetää huoli vaan, että se pysyy ja säilyy kohtuullisen. Ja kyllähän meillä tietysti hyvä on ja järkevää olla niin kuin silläkin tavalla maailmalle esimerkkinä, mutta ne pitäisi tuoda oikein nämä esimerkit näkyville, että se näkyy sillä tavalla oikeana, että me tuotetaan hiilidioksidia, mutta me myös aiheutetaan sillä meidän tuotolla myös hiilinieluja. Ja osataan ne käyttää niin kuin oikein. Tässä näkyy se, että kuinka sitä kuivaa jyrsinturvetta sieltä otetaan esille ja viedään sitten polttolaitokselle. Tää on energiaturvetta. Tää on sitä mustaa kultaa. Jos löytyy joku muu energiamuoto, joka korvaa turpeen, niin sit se vaan itsestään pikkuhiljaa rauhallisesti luopuu siitä. Siinäkin on semmoinen hauskuus, että nyt ajetaan jopa tukkipuita tuonne hakkeeksi. Että ihan sahalta on viety tukkia hakkeeksi, joka on tuotu jo sahalle, mutta sitten kuitenkin niin se viedään hakkeeksi sieltä. Turvetta ei ole saanut, niin sitten käytetään haketta. Se on niin kuin aivan sillä lailla absurdia tuhota tämmöinen elinkeino, joka on meille niin kuin erittäin tärkeä. Mutta se turpeen imaako saa takaisin ja puhistaa se turpeen maine. Että siinä se on se juttu. Lämpölaitoksetkin saisi varmuutta siihen, että turvetta voidaan täällä käyttää ja ne pystyisi tekemään sopimuksia etukäteen ja eteenpäin, vuosiksi eteenpäin. Niin sitten turveyrittäjällekin tulisi ihan niin kuin rauha siitä asiasta, että tämä homma niin kuin jatkuu. Että tämä kannattaa jatkaa. Että nyt tällä hetkellä on niin kuin ihan oikeasti sellainen tilanne, että nyt pitäisi olla niitä ratkaisuja. Ja nyt ne pitää tehdä.
se akuutti on se, että meidän pitäisi nyt kansallisesti päättää turve uusiutuvaksi ja ottaa sitten vero pois välittömästi. Ja turve on Suomen turve ja kansalaisten turve.